Olemme täällä Suurajoen kuuluisalla Humalamäen erikoiskokeella. Mikä on saanut Ari Vatasen ja Fordin tallin tänne testaamaan? Tämä nyt on semmoista viimeistelyä. Täällä oltiin itse asiassa jo kuukausi sitten. Ja Stig Blomqvistin kanssa ollaan ajamassa ja testaamassa. Ja tällä autolla pitäisi olla aika hyvät mahdollisuudet tässä kilpailussa. Sen takia me testataan. No, kerro vähän tästä Sierra Cosworthista, nyt teknistä tietoa. Siitä sanotaan, että siinä kilpailukäytössä löytyy noin 300 hevosvoimaa. Että ehkä siinä tehopainosuhde on parhain ryhmä A kilpa-autoista. Että jotakin etuja sen puolella on. Ja paino siinä on 1300 kiloa. Huippunopeus on välitetty noin 180 kilometrin tunnissa. Se on jonkun verran muistuttaa sitä vanhaa Escottia, jota silloin aikanaan ei ihan yhtä kätevä se käyttäytymään ei ole, koska ei sitä ole kilpa-autossa millään lailla alun perin tehty, mutta varsinkin tämmöisellä hyvällä tiellä joku Ouninpohja ja Myhinpää esimerkiksi, mitkä oli tämmöisiä traditionaalisia pätkiä, niin silloin on miellyttävä ajaa sellaisella teillä ja pääsemme sen vanhaan sivuliusun mentaliteettiin takaisin. Mm-hmm.